Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin ja oikein mahtavaa viikonloppua kaikille. Tänään me tullaan tuttuun tyyliin keskustelemaan kolmesta jalkapalloon liittyvästä aiheesta. Me tullaan puhumaan hieman Mohamed Salahista, eli Liverpoolin tähtipelaajasta, siitä mahdollisuudesta, että hän saattaa hyvinkin tämän kauden jälkeen lähteä pois Liverpoolista, nimittäin sopimus on päättymässä ja puhutaan hieman mahdollisesta korvaajasta, joka tulisi Salahin tilalle. Sitten puhutaan Arda Tjüleristä, nuorukaisesta, turkkilaisesta, Real Madridin lupauksesta ja siitä, minkä ihmeen takia hän on saanut niin vähän vastuuta tämän kauden aikana. Ja päivän pääuutisena puhutaan pelaajasta, joka saattaa hyvinkin siirtyä Cristiano Ronaldon edustamaan Al Nassriin. Ja jos tämä siirto toteutuu, niin voi sanoa, että se olisi kyllä Cristiano Ronaldolle unelmien joukkuekaveri, ehkä se paras pelaaja, jonka hän voisi vierelleen saada. Ja kannattaa katsoa video, niin saatte tietää, että mistä oikein kyse. Mutta Mohamed Salah, 32 vuotta ikää, kansalaisuutena Egypti. Hän tulee vielä tämän kauden Liverpoolissa pelaamaan. Se on aivan varmaa. Jos jokin on varmaa, niin se on aivan varmaa. Hän on edustanut Liverpoolia kesästä. Onko nyt kesästä 2017 lähtien, jos en ihan väärin muista, ja hyvin menestyksekkäästi sieltä. Mestariliigan voitto löytyy, pari finaalia siihen kaupan päälle, Valioliigan voitto löytyy, käytännössä kaiken hän on Liverpoolissa voittanut, on voittanut myös maalipörssin mun muistaakseni, ja tälläkin kaudella iskenyt aika mukavat tehot sekä Valioliigassa että Mestariliigan puolella. Joka tapauksessa se karu fakta ja tosiasia on se, että hänen sopimuksensa päättyy ensi kesänä, eli kesällä 2025, ja se tarkoittaa sitä, että jos sopimusta ei uusita tai sitä ei jatketa, niin Salahista tulee vapaa agentti ensi kesänä, ja hän on itsekin sanonut, että hän on täysin avoin jossain kohtaa uransa siirtymään tonne Lähi-Itään pelaamaan, ja tosiaan Egyptistä kotoisin, että siinä mielessä se on ihan hyväksyttävääkin, mutta tässä tapauksessa ei puhuta Egyptistä, vaan puhutaan totta kai Saudi-Arabiasta ja siitä kuuluisasta Saudi-Arabian massista, mikä varmasti Salahiakin houkuttelee. Jo viime kesänä, eli kesällä 2023, mun mielestä oli huhuja siitä, että Salah olisi valmis siirtymään Saudi-Arabiaan, mutta ensi kesänä se saattaa todellakin olla aivan totta, että näin tapahtuu. Mutta se tarkoittaa sitä, että Liverpoolin totta kai pitää jotenkin kompensoida Salahin tilanteen kanssa ja saada jokin korvaava pelaaja sinne takaisin Salahin tilalle. Ja tällä hetkellä katseet ovat kääntyneet nuoren 22-vuotiaan saksalaisen Karim Adeyemin suuntaan. Kyllä vaan, kuulitte oikein. Mielenkiintoinen pelaaja kaikin puolin kyseessä. Karim Adeyemi pystyy siis pelaamaan sekä vasenta laitahyökkääjää, oikeita laitahyökkääjää ja parhaassa tapauksessa myös kärkipelaajaakin. Ja tälläkin kaudella 8 otteluun huimat 5+5 tehot, 5 maalia 5 syöttöä, 10 tehopistettä 8 otteluun on nuorukaiselta oikein maittavat tehot ja tärkeitä maalejakin Adeyemi on Dortmundin paidassa päässyt tekemään. Välillä se viimeinen loppusilaus ja viimeinen ratkaisu tilanteissa on vähän jäänyt uupumaan Adeyemilta, mutta uskon, että se on kuitenkin näiden Dortmund-vuosien aikana kehittynyt ja Liverpoolissa se voisi entisestään kehittyä ja näin kyllä, että muutenkin vähän tämmöinen salahmainen pelaaja, että nopea, todella nopea pelaaja, vasen jalkainen niin kuin Salahkin, niin voisi todellakin olla sopiva matchi Liverpoolille. 50 miljoonaa euroa on se hinta ilmeisesti, mitä Liverpool olisi Adeyemistä valmis maksamaan. Muistaakseni Dortmundkin aikoinaan Salzburgille siitä jonkin verta maksoi, joten saa nähdä, että minkälaisella hinnalla sitten lopulta Adeyemi olisi valmis Liverpoolin siirtymään. Päivän toisena uutisena, tosiaan niin kuin lupailin, 19-vuotias hyökkäävä keskikenttäpelaaja, turkkilainen sellainen Arda Tjüler käsittelyssä. Eli Arda Tjüler siirtyi viime vuoden kesällä 2023 noin 20 miljoonalla eurolla Turkin superliigan superjoukkue Fenerbahçesta Real Madridiin, ja viime kausi
vuoksi se oli hyvin kaksijakoinen Arda Schülerin kannalta, eli A, Schüler ei saanut hirveästi peliaikaa, eli Schüler tuli varmaan suurin odotuksin Real Madridiin, mutta aika vähälle jäi peliaika valitettavasti, mutta peliaikaa nähden hän oli äärimmäisen tehokas pelaaja, eli muun muassa 10 otteluun syntyi huimat 6 maalia, ja suuri osa näistä 10 ottelusta oli vielä sellaisia, että Schüler tuli vaihdosta kentälle, eli hän oli todella tehokas pelaaja Realin paidassa. Ja pelasi myöskin ihan mukiinsa menevät EM-kisat Turkin paidassa, teki muun muassa yhden todella kauniin maalin. No tällä kaudella sitä samaa virettä me ei olla oikeastaan ollenkaan päästy näkemään, eli Schüler on ainoastaan 3 ottelussa päässyt avauskokoonpanoon, ja tämän lisäksi saanut ihan jämäminuutteja Realin paidassa. Mä ymmärrän, että tuolla on nyt paljon tähtipelaajia. Se hyökkäys varsinkin on aika, se on aika täynnä. Sieltä löytyy Pappe, Viniciusta, Rodrigo, Bellinghamia. No sitten on tietysti keskentäpelaaja Valverde, Kamavinga, Chuameen. Ja totta kai tommoseen rytäikköön hyökkäävä keskikenttäpelaaja on vaikeeta enää mahduttaa, varsinkin kun Bellingham vähän niin kuin pelaa ehkä sitä samankaltaista pelipaikkaa, mitä Schüler. Ymmärrän sen, että helppoa sinne ei ole päästä, mutta 0+0 tehot niissä ottelussa, mitä hän on tällä kaudella päässyt pelaan, ei ole mikään hyvä saldo, ja tällä hetkellä näyttääkin siltä, että saattaa olla, että tammikuun siirtoikkunassa Arda Schüler saattaa lähteä pois Real Madridista. Ja mä sanoisin, että tais kaikin puolin todella hyvä diili. No joo, mä en ole vielä edes kertonut, mikä se diili olisi. Elikkä huippuvalmentaja Jose Mourinho, joka siis tällä hetkellä on Fenerbahçen peräsimessä, on sitä mieltä, että hän haluaa lainata Arda Schülerin Fenerbahçen. Elikkä tosiaan Arda Schüler on Fenerbahçen kasvatti, joten siinä mielessä taisi kaikin puolin looginen siirto. Ja aivan varmasti Mourinho olisi valmis antamaan Arda Schülerille paljon enemmän peliaikaa ja mahdollisuuksia. Nyt päästään siihen, että taisi musta hyvä diili. Taisi hyvä diili Realin kannalta, ne saisi edelleen pitää Schülerin itsellään, Schüler menisi vaan lainalle, mutta hän pääsisi pelaamaan. Schülerin kannalta taisi hyvä diili. Realin ei tarvisi itsessään enää miettiä tai stressata sitä, että hei, meidän pitää antaa tuolle nuorukaiselle peliaikaa, mutta meillä on niin hyviä pelaajia, niin paljon, Realilla on vielä Brahim Diazkin, joka on samalla pelipaikalla, että se on todella tiukkaa tällä hetkellä päästä Schülerin kentille, joten toivon todella, että tämmöinen diili saadaan lopulta aikaan. Sitten voidaan hypätä siihen päivän viimeiseen ja samalla päivän pääuutiseen. Al-Nassr, seura, jota Cristiano Ronaldo edustaa, on tällä hetkellä Saudi-Arabian valioliigassa 3. 6 sarjaottelun jälkeen. Cristiano Ronaldolla on henkilökohtaisella tasolla saanut 6 otteluun 5 maalia ja 2 syöttöä aikaan. Se on todella hyvät tehot. Viime kaudella muistaakseni 35 maalia Saudi-Arabian valioliigassa. Se on aika mukava saldo. Enemmän maalejakin voisi tulla, ja kohta puhutaan siitä mahdollisuudesta, mikä saattaa tämän mahdollistaa. Ronaldo oli yksi ensimmäisiä huippupelaajia, joka teki tämän uskaliaan siirron Saudi-Arabiaan talvella 2022 tai 22-23 siinä puolessa välissä. Sen jälkeen aika moni huippupelaaja on uskaltautunut siirtymään Ronaldon joko joukkuetoveriksi tai sitten vastakkaisen joukkueen pelaajaksi. Ronaldon joukkueesta Al-Nassrista löytyy muun muassa Sadio Mane, Brozovic ja Laporte, varmasti muitakin huippupelaajia, joiden nimiä mä en nyt satu muistamaan, mutta on eräs pelaaja, joka saattaisi vielä viedä aika paljon korkeammalle tätä Saudi-Arabian tasoa. Ja se on belgialainen keskikenttäpelaaja Kevin De Bruyne. Eli tosiaan Kevin De Bruyne tällä hetkellä, onko se nyt sitten 32 vai peräti 33-vuotias, mun melkein pitää tämä fakta ihan nopeasti tsekata, koska muuten mä en saa unta, jos mä meen sanoa jotain ihan läpiäpäin. 33 vuotta! Yllättävän paljon! Ensi vuoden kesäkuussa tulee täyttämään jo 34 vuotta, eli tällä hetkellä De Bruynen ikä siinä mielessä alkaa näkyä, koska loukkaantumiset vaivaa aika paljon, eli tälläkin kaudella hän on aika paljon loukkaantumisten takia joutunut olemaan peleistä pois. Viime kausi meni suurimmaksi osaksi loukkaantumisten parissa, ja hänen sopimuksensa Manchester Cityn kanssa päättyy siis tämän kauden jälkeen, eli ensi kesänä. Eli jos
uutta jatkosopimusta ei synny, niin Kevin De Bruynesta tulee vapaa agentti. Kuulitte aivan oikein, De Bruyne on ilmaisilla markkinoilla ensi kesänä. Siinä mielessä tämä ei ehkä ole katastrofi Cityn kannalta, koska City ei... Se haluaisi tavallaan tehdä uuden jatkosopimuksen Kevin De Bruynen kanssa, mutta se ei ole varma, kannattaako tehdä kovinkaan rahakasta sopimusta. Ja jos taas se ei tee rahakasta sopimusta, niin en usko, että Kevin De Bruyne itsekään haluaisi jäädä. Eli tässä on nyt vähän tämmöinen mielenkiintoinen tilanne siinä mielessä, koska Kevin De Bruyne tienaa tällä hetkellä 400 000 euroa viikossa, mikä on todella paljon yksi Cityn, ellei jopa Cityn parhaiten palkattu pelaaja. En usko, että City pystyisi tommoseen samanlaiseen diiliin enää ensi kesänä 34 vuotta täyttäneelle pelaajalle enää tollaista diiliä tarjota. Al-Nassr puolestaan olisi valmis tarjoon iästä huolimatta noin 1 000 000 euroa viikossa. 1 000 000 euroa viikossa, eli kuukaudessa noin 4 000 000. Ja vuodessa se olisi tietysti 4 × 12, mikä ei loppupeleissä olisi kuin joku 50 milliä suunnin piirtein. Niin jos miettii, että rooli tienaa 200 milliä, niin 50 milliä ei olisi tuohon summaan nähden paljonkaan. Mutta Kevin De Bruyne on kaiken lisäksi vielä puhunut tästä mahdollisuudesta, että siinä mielessä olisi kiinnostavaa siirtyä Saudi-Arabiaan, että siellä nimenomaan tienaisi niin paljon sitä rahaa ja voisi taata tulevaisuuden lapsilleen, lapsenlapsilleen ja koko suvulleen. Joten siinä mielessä Kevin De Bruyne on käytännössä myöntänyt, että hän hyvinkin saattaa jonain päivänä siirtyä Saudi-Arabiaan. Mua ei haittaa, jos myöntää sen, että siirtyy sen rahan takia. Mutta se, että kun selittelee, että urheilullisten projektien takia, niin se on vähän silleen... Mutta rahan lisäksi tässä kieltämättä olisi mahdollisuus aika mielenkiintoiselle urheilulliselle projektille. Nimittäin miettikää, Cristiano Ronaldo ja Kevin De Bruyne samassa joukkueessa. Yksi maailman kaikkien aikojen parhaimpia syöttelijöitä, eli Kevin De Bruyne. Ja ehkä maailman kaikkien aikojen paras maalintekijä samassa joukkueessa. Joo, rollella on ikää paljon. 39, hetkonen, kohta 40, herran jumala, kohta se on 40v, mutta edelleen maalinteko maistuu, maalinteko onnistuu, viimeistely onnistuu. Miettikää Kevin De Bruynen nappisyötöt, joista rolle pääsisi vaan iskemään. Voisi olla aika katalat numerot Saudi-Arabian liigassa, kun maalivahditkaan siellä ei kuitenkaan ihan mitään huippuja ole. Siellä olisi rollella kohta 150 maalia, eiköhän pikkuhiljaa se 1000 maalin haamureakin sieltä lähestyisi, ja taisi varmasti niin kuin paras mahdollinen pelikaveri roolelle tällä hetkellä Kevin De Bruyne, koska miettikää mitä syöttöä se antaa Haalandille, niin miettikää mitä syöttöä se voisi antaa roolelle. Vaikka roolefani ookka, niin pakko sanoa, että vähän veri nousee kananlihalle, tai iho, en mä tiedä miten se nahka, miten sen pitäisi sanoa. Koska tää voisi olla aika kaunista katsottavaa. Mitä mieltä tämmöisestä? Kertokaa kommenteissa. Muistakaa tykätä. Muistakaa tilata. En tiedä mitä huomenna on tulossa, mutta jotain. Silloin me nähdään, joten nyt pitäkää hauskaa. Se on moi.